Moikka moi! Ja täällä on Höpsä. Ja tästä lähtee meidän, tai siis no mun, mutta mä nyt puhun meistä, Minecraft-sarja. Kyllä. Pelataan tätä nyt niin kauan ainakin, kun mielenterveys tähän peliin riittää. Ja niin. Hakataan tästä vähän puuta. Hakataan tästä vähän puuta, että saadaan sitten kaikki crafting tablet ja sen sellatteet, perustavarat, kamat. Sitten tuo vielä. No niin, nyt meillä on vähän puuta. Saadaan crafting table. Vähän tikkuja. Saadaan crafting table. Sitten tehdään ainakin kirves. Niin siis hakku ja kirves. Niin saadaan puuta vähän nopeammin ja helpommin hakattua. Ettei videosta tulisi hirveän pitkä, niin tähän kohtaan kun mä hakkaan puuta, niin nopeutetaan tätä kohtaa tästä vähän. No ehkä tätä kohtaa ei tarvii hirveästi ainakaan, mutta ehkä vähän voi nopeuttaa, kun en mä nyt tässä niin paljon puuta kuitenkaan hakkaa. Hakataan tästä nyt vielä yksi puu, sit meillä on ehkä ihan ok määrä puuta. Oho. No niin. Elikäs. Mä ainakin tappaan tää lehmä. Niin saadaan vähän ruokaa. Siinä olisi meille. Tältä me voitais hakkaa kiveä. Että saadaan sitten kivihakku. Ja ehkä mikä toi on, kirves. Ja hyvässä lykyssä miakkakin. Mutta tehdään nyt ainakin kirves ja 2 hakkua. Katsotaas, löytyisikö täältä meille vaikka hiiltä. Tätä mä tulin täältä etsimään. Saadaan sitten vähän soihtuja ja siinä sitten samalla vähän valoa elämään. Ei ole nimittäin hirveän kiva elää pimeydessä. Ikävää sellainen. No niin, kohta ollaan kerätty nämä, ainakin ehkä. En kyllä tiedä. No, otetaan nyt nää vielä tästä ja sitten tehdään 8 soihtuu alkuun. Käydään täällä toisella puolella. Siellä on meidän ensimmäinen mobi. Spider. Täällä olisi lisää koalia. No hakataan lisää koalia, jos kun ei tässä muutakaan ole.
rauta tässä nyt olisi kyllä tosi kiva olla. Mutta vastahan me aloitettiin tää sarja, niin ei voi heti hirveän paljon vaatia. Kyllä näin on. Oho, väärä ase. Siitä saadaan lihaa ja vähän sänkytarvikkeita. No niin, ja sitten mä näin täällä semmoinen ison luolan, niin mennäänpä sinne. Kyllä vain, kyllä vain. Ja sitten ei hypännyt, mutta ei se mitään haittaa. Kyllä aika valtava. Aika valtava. Palataan ihan pian. No niin, jatketaan videota. Mä huomasin, että täällä oli tällainen, että täällä on aika paljon hiiltä ja täällä on vissiinkin tulossa yö. Kyllä vain. Ja mullahan ei siis ole sänkyä, joka on aika kakkanen homma. Kakkanen homma se on se sellainen, kun ei ole sänkyä. Mut me voitais tää video jättää tähän. Ja jatketaan tästä sitten ensi videossa. Joten se olisi sitten